Doris ois sitten, tästä lähdetään torstaita kohti, että hyvää huomenta, hello, good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, Nila 22 here, is Thursday morning, in the morning, yeah, is coffee time, is morning, is joo, I'm drinking morning free coffee and two coffees in the my in the home ja one coffee is in the outside. This the bottle in the coffee. Yeah. Sleeping is good. Is where? Yeah, sleeping in the good is good. Sleeping. Yeah. This is the coffee. Look. Look. It's me. This is the me. Yeah, it's the me. Yeah. No niin, hello. Eiku, yeah. Hyvää huomenta kaikille. Täällä ollaan. Ja meikä se englannitaito on ihan perseestä. Ei sit saa yhtään sitä. Mä en osaa muita kieliä ollenkaan, että buenas dias. En osaa oikeastaan sen, tuossa oli ainoa, mutta nyt ehkä mä en osaa oikein mitään kieliä. En mitään kieliä, mun englannin taitoki on ihan semmoinen. Siitä ei saa, no saa sitä ehkä jotain selvää. Ehkä saa jotain selvää, mutta mä en sitä osaa oikein mä en osaa mitään. Niin kuin se sanontakin se, minkä mäkin heitin sen yhden hauskan sanonnankin vaan englanniksi. Saturday night and Sunday is raining day. Niin sekin on vähän heitetty muka englantia. Niin kyllä mun englannin taidon nauraa naurismaan airat ja naakat ja harakakki. Ja lokitkin voi vähän siellä. Kaikki noi vähän nauraa meikä se englannin taidolle, kun se on niin perseestä. Mutta ei siitä sen enempää. Onneksi ei tarvii englantia. Näinhän se vaan menee. Kyllä Suomessa suomen kielellä pärjää. Kun ei meikäläinen ole mihinkään ulkomaille lähdössä. Kun ei ole varaa sellaiseen, niin turha sitten englantiakaan olla, kun meikäläinen ei tule koskaan ulkomaille lähtemään. Että se on vähän sellaista. Meikäläistä ei nähdä ulkomailla. Hyvä, että edes laivallakaan näkee, kun sekin on perun hintavaa. Ei ole varaa edes laivallekaan lähteä meikäläiselle. Ei ole varaa, niin ei ole varaa. Mutta ei sitä sen enempää siitä asiasta. Laitan hetkeksi teidät siihen katselemaan siitä, kun katon vaan mun sukkani, että mikä mun sukan sisällä on, ei siellä olekaan mitään. Pistetään sukka jalkaan takaisin, niin eiköhän se siitä. Mutta joo, mitäs teille muille kuuluu tähän aamuseen? Mitä teille aamuun kuuluu teille muillekin? Ja teille muille aamuun kuuluu. Kuuluuko hyvää? Vai kuuluuko huonoa? Vai mitä kuuluu teidän aamuseen? Meikäläisen aamu kuuluu ihan kohtalaista. Nukuin ihan kohtalaisesti. Aluksi mä olin torkuin tässä silloin
mitähän se oli, kun mä tässä torkuin. Niin kun mä olin suihkussa käynyt, niin mä torkuin tässä jonkun aikaa tässä. Ja se oli, ei kun ennen kuin mä menin suihkuun, niin se oli, niin olikin. Oli vähän ennen kuutta, kun mä tässä torkuin tässä penkissä ja kuulokkeet päässä. Ja sitten mä torkuin tähän oikein kunnolla ja katsoin kelloa, että kuuden jälkeen mä tietenkin vasta suihkussa ja sellaista. Ja... Mut joo, ei se uni meinannut tulla millään sitten tossa. Se aluks ei meinannut lähteä uni tulemaan millään. Enkä rupea käyttää mitään melatoniinipaskaa. Mitään uneen liittyvää mä en rupea ottaa, mikä niinku auttaisi. Ihmisen pitää itse saada se unesta. Jos ei ihminen pysty nukkumaan, niin se on ihmiselle voi voi. Se pitää itse yrittää nukahtaa. Ei, unen laatua ei pidä lääkitä. Että jos sä lääkität sitä, että sä saat eikä nukahtamisaikaa, mitään unen liittyvää ei pitäisi lääkitä. Sitten sä alat tottuun siihen, että sä lääkität sitä sun niin kuin nukahtamisaikaas, niin sä totut siihen, että sä otat sen joka ilta sen lääkkeen. Sen sä totut siihen, ihminen tottuu siihen ja sit sä oot ihan koukussa siihen. Sitten sen jälkeen vaikka moni väittää, että ei se koukuta, niin ne puhuu ihan paskaa. Mutta ei sitä sen enempää. Mutta joo, nyt vedetään kahvia naamariin ja katsotaan, miten tää torstai tästä hiipii tullessaan. Ja... Ai niin, mun piti katsoa se nopeasti täältä. Ei kun väärä, todi väärä toi. Tossa se on, tässä ja... Mitä tänne villiin, mitä tänne villiin länteen kuuluu? Huomenna tulis vettä jonkun. No ei nyt niin pahasti sateita, mitä tossa vähän aika sitten. Eilen vai koska mä sitä kattoin, että satais kunnolla. Ja täällä pitäis myrskytäkin viikonloppuna siihen malliin, että tulis sitten pakkasta. Mutta ajatelkaa, huomenna perjantaina. Meikäläisellä alkaa viikonloppu, mutta tänään, ajatelkaa, tänään. Pitäisikö laittaa pitkikset vai ei? Ajatelkaa. 11 astetta lämmintä on vielä tänään. Ja huomenna, perjantaina, kolmen aikaan päivästä, iltapäivästä, päästään jopa 12 asteeseen. Ajatelkaa, 12 astetta. Kohta pitäisi olla jo pakkasta. Kohta pitäisi olla pakkasta ja lunta, hei. Kohta pitäisi olla lunta ja täällä on vaan lämmintä. Katsotaan mitä toi vaikka Rovaniemi sanoo. Rovaniemen sää. Rovaniemessä ensi viikolla on jo, siellä tulee jo lunta kunnolla. Torstaina tänään siellä tulee lunta kunnolla, pikkusen ja vettä. Ja sitten ensi viikko, sunnuntaina ja maanantaina Rovaniemellä päästään jo 6 pakkasasteeseen. Täällä vedetään 12 lämpöä. Ajatelkaa. Täällä mennään 12 astetta lämmintä. Rovaniemellä on 6 pakkasta. Ehe. Eikö se ole hienoa? Kun täällä vedetään sortseissa ja tuolla on talvinen meininki. Eikö se ole upeeta? Miten se on? Miten se vaan on? On se kyllä niin perseestä. Kun mennään Rovaniemelle asti, siellä on pakkasta. Tänne kun tullaan, niin ei ole pakkasta. Täällä on 12 astetta lämmintä ja siellä on 6 pakkasta. Se on huima ero. Se on kyllä ihan jäätävä huima ero. Huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh. Täälläkin saisi olla saman lailla, niin kuin koko Suomi pitäisi olla saman lailla, että pakkaset alkaa saman lailla ja talvi tulee saman lailla. Eikä sillä, että Suomi on puolittain horroksessa, että sä oot osa on ollut pakkasessa ja osa ei. Niin kuin vähän niin kuin sillä, että osa kohtaa on käytetty niin kuin pakastimessa ja osa kohta ei. Niin kuin vähän Suomessa, että Suomen yläosa on niin kuin pakkasella ja alaosa on ei ole pakkasella. Näin se vaan menee. Mutta ei se mitään. Ei sille vaan voi mitään. Sille ei vaan nyt voi yhtään mitään. Mutta mitäs tässä? Ei tässä oikeastaan
Meikään sen aamuun ei se mitään kahvin voimin ja katsotaan, miten, se, miten tää torstai tuo tullessa. Niin mä kirjoitin tuohon tonne, että olkaa ehkä tän, ehkä, ei kun, niin huomenna saattaa ehkä illassa tulla pelistriimiä. Illassa saattaisi ehkä huomenna pelaa jotain pelistriimiä tullakin. Mutta tänään en ole ihan varma tästä illasta, että tulisiko tänään. Mutta huomenna se ainakin saattaa tulla. Mut joo. Mut. Ei tässä nyt olla missään jäniksen selässä ja tällaista, mutta ei muuta kuin... Oikein mukavaa illan jatkoa teille, tai ei kun, mukavaa illan jatkoa, aamun jatkoa teille kaikille. Tänään on aamu vain, eikä ilta vielä. Tänään alkaa meikäläisen viikonloppu. Viikonloppu alkaa tänään. Jee. Mutta ei siitä sen enempää, niin oikein mukavaa torstata kaikille ja koittakaa jaksaa. Teille tulee viikonloppu kohta. Mukavaa koulupäivää ja työpäivää. Tälle päivälle ja huomiselle, näihin kuviin ja näihin aamun tunnelmiin. Meikäläinen tästä hipsii kohta ulkoilemaan ja liikkeeseen näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on. Bye bye.